15. Lähtöauto liikkeellä 9. lähtöön Black Horse-yhteistyössä. 6-5, Toto 4 ja päivän duo päättyy tähän lähtöön. Kyseessä myös troikka ryhmä elämäverisille 2020 metriä enintään 20 000 tienonneille poissa 12, all or nothing. Runsaat 100 metriä lähtölinjaan. Lähtö hyväksytään kiitolaukalla liikkeelle 3 Mikkan, sisäpuolelta 2 Free Unique lataa johtoon, 5 Wild Diamond sen rinnalla kaarteeseen. Sitten 1 Unix Mile, toisella seuraavana on puolestaan 6 Finest Aurum, hylätään 3 Mikkan, Kari Rosimo syynä pitkä laukka, numeron 3 juoksu hylätty. 8 Electric Cherry etenee johtohevosen ulkopuolelle, sisällä 39 Juli Sensation. Ja nyt toisessa ulkona on 5 Wild Diamond, kun Finest Aurum mennyt sisäradalle 4:ksi 12.3 ensimmäistä 500 metriä. Kolmannessa ulkona 10 Star Queensin, 4:7 Eli Wallach, sitten sisällä 5:11 Anita Sensation ja hänillä päättää porukanne 4 Voice of a Reason. Takakartesta matkaa maaliin reilut 1300 metriä. Ison suosikin komennossa tullaan. Black Horsen nimikko lähdössä kohti etusuoraa. Antti Teivainen ohjastaa kärkihevosta numero 2 Free Unique, joka hakee kolmatta peräkkäistä täysosumaansa. Johtavan takana siellä on puolestaan 1 Unix Mile, 3 sisällä 9 Julie Sensation, jonka rinnalla toista rataa ensimmäisenä taivaltava 8 Electric Cherry, 14.7 kierroksen tempo. Neljäs sisällä on 6 Finest Aurum, toinen ulkona 5 Wild Diamond. Toisella seuraavina 10 Star Quincy ja 7 Eli Wallach, sisällä 5:11 Anita Sensation ja hänillä päättää porukanne 4 Voice of a Reason. Tallikaaren matkaa maaliin 800 metriä, johtaa 2 Free Unique, toisella 8 Electric Cherry, takanaan 5 Wild Diamond, 10 Star Quincy kolmannesta ulkoa kiriin kolmannelle ja perään 7 Eli Wallach, johtavan takana on 1 Unix Mile, kolmas puolikas aikaan 15.2. Sisällä 3:9 Juli Sensation, 4:6 Finest Aurum ja 5:11 Anita Sensation, kun kärjessä viimeiset 500 metriä käyntiin. 8 Electric Cherry väsyy toiselta, sen takana menettää paljon metriä 5 Wild Diamond, hyvin kirii puolestaan 10 Star Quincy, etenee toista rataa pitkin ja sen taakse pääsee vaan puikkaamaan 9 Juli Sensation, johtavan takana 1 Unix Mile, kärki kolmikko löytynee tällä hetkellä kärki nelikosta ja sitä johtaa 2 Free Unique, joka kartuu loppusuoralle kärjessä. Mittarakoa muihin, sisällä 1 Unix Mile, rinnallaan 10 Star Queensi, hyvin lopettaa 3:9 Juli Sensation taistelussa kakkossijasta numeron 10 Star Queensi kanssa, voittoon keulasta 2 Free Unique. Päätöspuolikas tullaan aikaan 12,4, 8 minuuttia aikaa nyt lähdön 10 esittelyyn. Yhdeksän lähdön voittajaksi vahvistetaan 2 Free Unique, Antti Teivainen tuloksella 14,1.
esittäytymässä Black Horsenen nimikkolähdön voittaja kaksi Free Unique. Jokikunnan tila Oy on kasvattaja ja omistaja, Tapio Lehtoranta valmentaa ja Antti Teivainen ohjastaa voiton. Free Uni käytynyt huippuvireeseen. Tämä oli kolmas peräkkäinen täysosuma ja kauden neljäs voitto tälle kuusivuotiaalle ruunalle, joka hoitelee Leivis Känsä isona suosikkina. Peliprosentit 65 pelin puolella oli 69. Lämpimät onnittelut. Antti Teivänen ja Free Unique, iso suosikki, mutta niin oli kyllä komea esityskin. Mitä rupesitko sä laiskottelemaan, kun et tullutkaan tuonne podiumille? Joo, ei vaan käsitetty, ei siinä tarvitse tulla ollenkaan, mutta tähän käy nätisti näinkin tässä. No menee vallan mainiosti. Hei, tää Free Unique on niinku uudestaan syntynyt. Joo, näin on, että kyllä tää on tosi hyvin mennyt nyt viimeiset tarrit ja tuntuu, että kehitystä vaan tapahtuu. Tuossa kun lämmitinkin hevosta, niin oli oikein hyvän tuntunen ja tänäänkin tuli voimissaan maaliin, että ei tarvinnut korviakaan vedellä auki, että nyt näyttäisi suunta olevan kyllä oikein. No hevosen taustavoimat on koko ajan luottanut tähän hevoseen tosi paljon ja tämä on niin kuin ikään kuin jonkunlainen tuhkimatarina kyllä. Joo, näin on, että sillä oli kai vissiin hengityksen kanssa jotain ongelmia ollut, mutta nyt kulkee kyllä henki hyvin ja hevonen on mennyt koko ajan. Vaikka ollut tämmöinen tiheä tarttivälikin nyt, niin tuntuu tälle sopiva hyvin. Joo, virtaa riittää. Isot onnittelut Free Unique ja Antti Teivainen. Päästetään heppa kohti varikkokurvia. Kiitos. 5 minuuttia aikaa lähdön 10 esittely. Tuloäristys lähdössä 9-2 Free Unique, 9 Julie Sensation, 10 Star Quincy, 2-9-10. Voittajan kerroin 1-68, sijakertoimet 1-16, 1-70 ja 1-35. Kaksar kerroin 6,68. Troikan kerroin 19-01. Päivän duosa kerrointa 3,04. Toto 6-5 pelissä Free Unique